No moi. Tänään, tiedättekö, me maksetaan tää vitsi kase. Sitten meillä on 80 kemiä. Sitten tää, en tiedä miten tää nimetä sitten, niin monimutkainen nimi. Sitten maksetaan tää niin nopeasti. Ja sitten tätä varten mä oon jopa säästänyt kaikki mun rahat. Katsokaa miten tää täyttyy reaalisesti. Oh hell no. Ehkä hyperlataus. Sitten mennään vähän muurille. Sitten maksetaan vähän asioita tälle. En mä tiedä mitään näistä. Noin. En ollut. Tää on nää molemmat. Ja nämä ostan joku päivä. Noin. No siinä oli tää hyperlatauksen hommeli ja niin. Tää ostettiin suoraan. Rip mun rahat reaalisesti. Mun rahat on mennyt sinne ja tänne. Nähdään ensi videossa.